niin, okei, mukavaa päivää, lauantai-päivää kaikille. Ja tässä vähän ruuanlaitto, ruuan lämmitys puuhissa ja ruuan syönti puuhissa tässä ollaan nyt. Ja täältähän hyökyy heti, täältähän tulee tällaista. Tää tuli aika lämpimäksi tämä. Siinä on sellaista. Sellaista kaalikeittoa. Kaalikeittoa. Maistus varmaan jo sullekin. Kaalikeittoa ja sitten kaksi tällaista leipää kyytipojaksi. Tää on tota... tää on 100% ruista. Real. 100% ruista. Ja just laitoin huuman tosta nauhoitukset, jos mä huuman saisin katsottua sitten nauhalta taas. Niin mä tästä laittelen vähän sapuskaa nyt, että tässä sapuskaa tulemaan tässä kovaa kyytiä. Juusto on vähän kärsineen näköinen, se on pikkuisen toi pyöreä juusto mennyt. Juusto on mennyt vähän jo pilalle, en tiedä, ei se pilalle ole vielä mennyt, mutta... On juusto kärsinyt. Näin tästä vähän juustolla. Ne vanhat kahvit tosta ja mä keittelen kohta lisää uutta kahvia tohon. Ja... Kukkosoosia tuohon muutamat juustot tuohon keiton pintaan, niin tekee kyllä hyvää, kun keitossakin on juustoa, kaalikeitossa. Ja... Päivä on mennyt ihan mukavasti tää sauantai. Ja mä jatkan tässä tätä työntiä ja... Ei muuta kuin oikein mukavaa lauantain iltaa teille kaikille ja mä jatkan syömistäni. Eiköhän tällä nälkä lähde. Tällä ja sitten tähän vähän kukkosoosia, niin eiköhän tällä nälkä lähde. Vähäksi aikaa siirtyy nälkä taas tuonnemmaksi. Siirretään nälkää vähän tuonnemmaksi. Ei muuta kuin maistuisi varmaan sullekin tämmöstä. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin.